niin, morjestas kaikille, se olisi MK täällä, ja kuten huomaatte, niin me pelataan nyt Corpse Bard, ja tämä peli voitti RPG-kauhuäänestyksen. Aika rennostikin, ei ainakaan tullut mulle yllätyksenä, mutta joo. Kuten jotkut ehkä huomaa, niin mä pelaan tätä PPSSPP-nimisellä PSP-emulaattorilla, ja mä en ole koskaan ennen pelannut mitään peliä PSP tai PPSSPP-emulaattorilla. PSP:llä kylläkin, muun muassa Little Big Planetia ja Ratchet & Clank-pelejä. Mutta vaikka mä saadin näppäimiä äsken, niin voi olla, että mä oon ehkä pikkusen hukassa tässä alussa. Saa nähdä, tai ehkä mä olen todellinen pro, ja mä en ole ollenkaan hukassa. Mutta no saa nähdä tosiaan, mitä tästä tulee. Tää tulee siinä mielessä olemaan erittäin jännä pelailu. Että, tai no, kyseinen pelikin vaikuttaa tosi jännältä. Mä oon kattonut tätä animea jonkin verran. Ja se oli melko raaka. Että tota ei siitä sen enempää. Choose your fate. Mä en muuten vielä tee tota, koska jos tässä odottaa tarpeeksi kauan, niin tulee tällainen alkutunnari, vois kai sanoa, niin mä haluan, että me katsotaan se yhdessä, jolloin pidän myös turpani kiinni, koska se sopisi tunnelmaan paljon paremmin kuin että puhuisin sen päälle. Mut niin, tää on kuulemma aika pitkä peli myös. Ei yhtä pitkä kuten Ace Attorney-pelit ja The Legend of Zelda, mutta tällaiseksi RPG-kauhupeliksi melko pitkä. Ja tosiaan siis perustuu siitä animesta, että sen lisäksi, että tää tosiaan on PSP-versio, niin tälleen ylipäätään olen todella innoissani siitä, että pääsen pelaamaan tätä. Mutta nyt mä pidän turpani kiinni. Ruumisbileet. Opening. Oli ihan 4,5/5 mun mielestä. Semmonen tunnelmallinen höskähärdellisysteemi. Onnea, jos joku sai selville yhtään mitään tuosta, mitä mä tuolla tarkoitin. Koska mä en itekään nimittäin tiedä sitä, joten aloitetaan Chapter 1:sta ja me voidaan vaan painaa New Gamea, koska mä en tietenkään ole pelannut tätä ennen yhtään mitenkään. Tai ehkä mä en ole vaan tallentanut ja pelannut koko pelin läpi aikaisemmin, noin tietenkään on. Koska en cheattaa yhtään. Nää muuten oikeesti on. View the chapter 1 opening. Me ei voida painaa nouta ja muutenkin, niin openingit on ihan jees. Joten painetaan vaan sitten jeesiä. Ja tosiaan niin on huhuiltu. Mitäs helvettiä? Okei, mä en saa yhtään mitään selvää tuosta. Mut niin, on siis huhuiltu, että näillä PSP Corpse Party niinku emulaattoriversioilla, tai siis näillä niinku romeilla, olis kaikilla jonkinlaisia äänibugeja. Mun mielestä, niin tuossa openingissa ei ainakaan ollut yhtään äänibugia, kuten mä olen niinku kattonut videolta. Mui saakeli. Eli näköjään nämä dialogit puhutaan myös ääneen, jolloin mä käännän nämä lauseet vasta sen jälkeen, kun toi hahmo on puhunut, ettei se kuulostaisi niin tyhmältä. Mutta joo, jos tulee jotain äänibugeja siis, niin se tarkoittaa sitä, että se johtuu tästä romista,
mitä todennäköisimmiten, eikä mun koneesta. Joten mun konetta ei saa syyttää mistään. Joo. Oli sateinen iltapäivä koulun jälkeen, juuri kuten tämä. No onpas kliseistä, no ei sitten ollenkaan, joo. No joo, mutta kliseet on joskus hyviäkin. Juosten portaita alas, ystävällinen opettaja menetti tasapainonsa. Hän kompastui ja kaatui, ja sitten kuoli. Ei yhtään kliseitä taaskaan. Olette kaikki kuulleet tarinat, ettäkös? Ennen Kisaragi-akatemia rakennettiin tänne. Tai ennen kuin se rakennettiin tänne, niin täällä oli toinen koulu. Sen nimi oli Heavenly Host ala-aste tai Elementary School. Niin kauhea asia tapahtua. Rehtori devastoitui kokonaan. Ja siis mä en muista, mikä tuo sana oli. Järkyttyi ehkä. Jotain sellaista. Hän välitti koulustaan niin kuin se olisi ollut hänen oma lapsi. Entä jos se olikin hänen oma lapsensa? Entä jos? Aina se voi olla tässä sairaassa maailmassa. Niinkin päin. Mutta yksi asia johti toiseen tapaturman jälkeen. Ja ultimaattisesti ratkaisu yllättiin. Tai siis saavuttiin ratkaisuun ja mun nenää kutittaa, joka varmaan liittyi siihen ratkaisuun. Koulu suljettiin. Rexiin iski suru hänen rakkaan lapsensa menettämisestä sulkemisen päivänä. Hän kiipesi katolle ja heitti itsensä kuolemaan. Tai niin, tarina sanoo. Tai kertoo. Vai lukistossa... Mä en osaa puhua. Lukistossa stories, eli siis tarinat. Eli tuosta on monta versiota kenties. I don't know. Ihmiset uskoivat Heavenly Hostin olevan kirottu, nääs. Siellä oli... Niinku tämä oli viimeisin monista kuolemista, jotka tapahtuivat siellä, ja siksi se revettiin alas. Kuitenkin, maaginen sana ei Saturnisarjoista, kuitenkin, tai however. He sanoivat, että opettaja, joka tipahti alas portaita, ei vieläkään tiedä, että hän on kuollut. Jaa. Ei mikään järjellä siunattu kaveri varmaan sitten, mutta... Tai no, mitäs mä nyt oon kuolleita arvostelemaan. Ja sateisina iltapäivinä, kuten tämä koulumme sulkemisen jälkeen... Jotkut väittävät, että hän ryömii näitä pimeitä käytäviä. Vieläkin uskoen, että ne ovat hänen omansa. Itse asiassa on jopa aika hänelle tehdä hänen kierroksiaan juuri 7 jälkeen. Silloin hän ilmestyy. Seurana on aina yhtäkkinen sähkökatkos, joka jättää koko rakennuksen pimeäksi kuin yö. No, jos se on yhtä pimeä kuin yö, niin täällä pitäisi olla tähtiä myös. Ja tähdet on ihan jees. Että ei siinä, vaikka tulisikin semmoinen sähkökatkos. Ja mun piti olla hiljaa, kun tää puhuu, mutta mä rikoin sen trendin sitten äsken. Knock, knock, who's there?
Kuulet sitten pimeydestä. Sitä seuraa luokkahuoneen oven hiljainen liukuminen auki. Kun hänen kalpeat valkoiset kasvonsa leikkaavat hiljaisuuden läpi, hänen pehmeä äänensä kaikuu, kaiuttaa saman kysymyksen. Onko kukaan vielä siellä? Ja sitten. Ja sitten iskee sähkökone. Mitä vittua? Okei, siis en mä nyt tuollaiselle voi nauraa. Mulla on välillä niin huono huumorintaju. Eik, no onpas pelottavaa. Se on, se on sähkökatkos. Vai niinkö? Satoshi on muuten melkein yhtä eeppinen nimi kuin Takeshi, mutta Takeshi on silti aina eeppisin nimi ikinä, japaniksi. Satoshi, kerää itsesi! Älä pelästytä meitä tuolla tavalla! Datte saa! Mutta se oli peluttavaa! Etkö sinä tajua, saatana? Nani kore? En pidä tästä. Tämän ei pitäisi tapahtua. Kenga konderu naa, Shinozaki. Ei paha, Shinozaki. Sä pelästytit mua hetken siellä. Katsi se nai! Koko ni ita jaan! Hontou ni teiden da jo! Onks mä ainoa, jonka mielestä tää on jollain tavalla huvittavaa? No mulla tosiaan on outo huumorintaju, mut joo. Se en ollut minä. Minä seison juuri tässä koko ajan. Se oli ihan oikea sähkökatkos. Kuuleeko, kuka muutu on? Ongakissu no hoka. Kuulostaa siltä, kuin se tulisi musahuoneesta. So scary. I'm trembling right now. Kuten näette tästä facecamista. Joo. All present. Kaikki lahja. No ei, kaikki, jotka ovat paikalla siis. Kaikki läsnäolijat. No way, Jose. Ensiksi sähkökatkos ja nytten ovi. No voi ei. Satoshi! Nani shigamitsuiteru no jo? Ato, soko mune! Mikä helvetti teitä vaivaa? Eikö siis sinua vaivaa, Satoshi? Ellei hän nyt sattunut teitittelemään häntä. Mitä en kyllä usko. Kerää itsesi! Ja päästä päästä irti minun rinnastani. Hyvä, Satoshi. Tolleen aito pelimies tekee. Eihän tietenkään voi läpsäistä sinua kasvoille siitä, koska täällähän on niin pilkko pimeää. Me kaikki unohdimme tuon kynttilän, koska olemme niin pelästyneitä. Kyllä. Anteeksi, anteeksi, en pystynyt näkemään, mistä tartuin. Senkin, pedari. Mutta millä hahmolla me nyt sitten pelataan? Satoshillako? Minä kerroin teille, että se oli paha idea pysyä täällä näin myöhään ja kertoa creepypastoja aka ghost stories. Oi Satoshi, akete kite kure. Hei Satoshi, aiotkos avata oven? Ja miksi meidän pitäisi avata se? Haista paskaa! Joshi, minna buruttaru zo. Joshiki. Kawaisuu daro. Tytöt tärisevät pelosta. Eikös se vain murra sydäntäsi nähdä heitä sellaisina? Mä ei kyllä vitussa murra! Minä olen miehinen mies. Miksi sinä et avaa ovea? No, se ei murra minun sydäntäni. Senkin itsekäs paskiainen! Niin kylmää mies. Niin kylmää. Okei, eli me ollaan näköjään Satoshi. Hyvä, koska hänellä on toistaiseksi eeppisin nimi. Ja mä haluan nyt vähän liikkua täällä ympäriinsä, koska mä haluan totutella näihin kontrolleihin. Tsekkaa, minkälaisia ne on. Painetaan X-ää tässä, niin... The knocking is coming from the door at the front of the room. Well, you don't fucking say. Jos me puhutaan sun kanssa uudestaan. Sit sano mitään. Okei, musta tuntuu, että jos puhutaan kaikkien kanssa, niin pisin lause, mitä me saadaan, on jotain shiver, jotain... Joo.
Puhunpa nyt kuitenkin kaikkien kanssa, koska on hyvä aina totutella kaikkiin kontrolleihin. Okei, eli meidän on pakko avata ovi sitten. Oh! Onko kukaan vielä siellä? Ei ole ketään, mene himaan. Menkää kotiin, lapsoset. No voi. Kuka sinä olet? Mikristä? Hehe, säikäytinkö sinut? No et mua, mutta Satoshia kylläkin melko pahasti. Sensei. Neiti Juissi! Ei kun siis neiti Jui jotain. Häjä, Taich! Sainousaki! Miksi mä yhtäkkiä puhun näin? Ehkä mun pitäis pyydistäytyä. High five. Siis mitä? Ja tuota minä kutsun menestykseksi. Weirdos! Siis mitä? Ja sanonko toi Ayumi äsken timing japaniksi tälle? Timing? Eli timing on timing japaniksi. Ja englanniksi. Ajoituksia ei olisi voinut olla täydellisempi. Dateni kono gakkou no oji janai kara ne. Kono nanafushigi ni tsuiteva. Okei, mä en siis tiedä, että onks teidän mielestä ihan hidasta, jos mä käännän ihan kaiken? Koska mun pitää kuitenkin odottaa, että toi eka puhuu loppuun. Muuten se kuulostais vaan niin tyhmältä. Niin voitte kommentoida tollasista asioista, koska haluan tehdä nämä jaksot mahdollisimman siedettäviksi teille. En ollut oppilas täällä liian kauaa sitten. Joten kun se tulee Seven Wonders of Kisaragi High, niin olen aika hyvä. Eli toisin sanoen olet aika hyvä pelästyttämään ihmisiä, kai. Satoshi. Hehehe, Satoshi. Miehehehehe. Mochidaku, Shigeni yori mo reaktio. Ha, minä luulen, että Shikin reaktio oli korvaamaton, mutta sinä olit ihan toista luokkaa, Moshida. Oremo sasugani. Hitto, mitä nimiä. Ei pahalla tosiaan. Se oli aika vaikuttavaa. En olisi voinut uskoa, että pystyisin. Ja siis en pystyisi koskaan kilpailemaan tuon kanssa. Joo, parhaat reaktiot, 5/5. Minä vain rakastan sitä, kun minun pelästykseni menevät niin helposti läpi. Se on niin herkullista, vitun weirdo. Outolintu.fi. Horaamania no inchou nante kiitakoto nai jo. Ja nyt mä niinku kuitenkin puhun näitten dialogien päällä, vaikka mä hetki sitten sanoin, että en puhuis. Jaa, mä aivan sama. Kuka koskaan kuuli? Luo class representative of just a sadistic streak. Jaa no. Komenne mochidaku. Siis joku luokka. Chatto kyntos chatto. Luokan puheenjohtaja tai jotain. I don't fucking know. Anteeksi siitä, Moshida. Mutta ei voi kieltää. Sinun reaktiosi oli aika miellyttävä. Eli näköjään se on tämmönen kiertävä trendi täällä, että kaikkia pelästytetään vuorotellen. Okei. Mitä te seisotte siellä? Tulkaa sisälle. Hän on juuri täällä. Ja Juka, terve kaikille. Terve Juka. Kaikille, olen Juka. Juka, mitä sinä teet täällä? Isoveli! Jäi! Minä olen myös isoveli. Kyllä femmat kaikille, jotka ovat isoveljää. Jees. Näyttää siltä, että Moshida unohti hänen sateenvarjonsa tänä aamuna, joten pieni Juka täällä tuli tänne asti palauttamaan sen. No sehän on hyvin sweetia. Hyvin söpöä kai. Onkohan mä luin aluksi, että is the junior high? Onko tämä juniori pilvessä? No ei, onkohan siis juniori korkeasta tai jotain. Kiva tavata teidät. Minun veljeni on aina tällainen paskapää. Siis tosi kiltti tarkoitan. niin. No aave. Satoshi ni konna kawaii imouto ga iru toa. Minulla ei ollut ideakaan. Ja taas mä puhun näitten päälle. Mulla ei ollut hajuakaan, että sinulla on niin söpö pikkusisko Satoshi. Satoshi. Taas mä saan lausua hyvin. Janko oikeesti, eikö mä koskaan kertonut sulle? Kiite naiva joo. No et kertonut.
Et sanonut sanakaan. Oni-chan no koto ga daisuki nan da yo na. Sinä todellakin rakastat isoveliäsi, etkös vain? Hai. Hihi, kyllä. Muistuttaa vähän Pearlia. Tai siis Pearlia tosta Phoenix Wrightista. Ihan pienesti vain. Näyttää siltä, kun olisi tavannut Kishinuman ennenkin. Naomi, raivaru hitsugen da. Hei Naomi, näyttää siltä, että olet saanut vihollisen itsellesi. Nani itteru no kana? Tai siis arkkivihollisen. Eks rival on arkkivihollinen, no ihan sama. En ole varma, mistä sinä puhut, mutta... Kono kutsi? Mutta... Tämä suu sanoo hulluimmat asiat. Mitä helle? Hai! Minna, muu 7 mawatteru jo. Okei, tää menee jo vähän noudoks. Joo, mennään kaikki vaan kotiin. Ehkä se olisi turvallisinta. Miksi meidän täytyy? Eikä meidän pitäisi siivota kaikkia täältä ja... No ei täydy. Siivoaminen ei ole koskaan pakko. Sen minä olen oppinut. Todellakin. Elämäni aikana. PS. Kaiken voi työtää vaan johonkin nurkkaan, josta kukaan ei ikinä löydä niitä roskia. Mut joo. Luokkahuone on nyt tällainen ja... Tavataan sit huomenna ja joku kulttuurifestivaali ja mä tiedän. Isn't that what we're supposed to be doing here in the first place? Eli pitäis valmistella huonetta huomista varten. Okei. Okay. No, menee aika myöhäksi. Jospa jätettäisiin tämä nyt tällaiseksi ja mennään aikaisin kotiin. Jees! Mä en oo varma käänsäks mä nyt on oikein. Susumoto. Tiedän kuinka vaikeaa se on... No siis taas mä puhun tän päälle, anteeks. Tiedän kuinka vaikeaa se on sinulle sanoa hyvästi. Mutta toivotan sinulle parasta. Uuteen kouluusi. Tiedän, että sinä pärjäät ihan hyvin. Kiitos. Suzume-chan, inakunaruto samishii na. Täällä ei tule olemaan samanlaista ilman sinua, Suzume. Suzumoto-san nara, sugu tomodachi dekiru jo, zettai. Tunnen sinut, Suzumoto. Sinä teet uusia ystäviä hetkessä. Olen aivan varma siitä. Hikkoshitte ittemo, sou touku naishi sa. Fuyuyasumi ni wa minna de asobi ni iku kara sa. Ja se ei ole edes niin, että muuttaisit niin kauas. Tule talviloman aikana, niin tulemme varmasti tapaamaan sinua. Mä en ole varma, onko winter break nyt se, mutta... Sodaja! Sugu mata aeru mono! Watashitachi zuutto tomodachi da yo! Kyllä, totaalisesti. Älä näytä niin pettyneeltä. Tai masentuneelta. Näemme sinua taas kohta. Olemme ystäviä ikuisesti kuitenkin. Minna... Te kaverit! Hei veli, eikö siis siirtyykö tuo tyttö toiseen kouluun tai jotakin? Kyllä, tämänpäiväinen kulttuurifestivaali oli hänen viimeinen päivänsä. Ja hetkinen, olisi tämä kulttuurifestivaali nyt tänään vai? Pitikö semmonen huomennakin olla? En tiedä. Joo, pahoittelut, jos mä en ole nyt ihan kunnolla kaikkia dialogia lukenut, mutta mä halusin päästä pelaamaan. Mut kuitenkin, niin aina nämä ekat jaksot on vähän tällaisia, että niissä on hirveästi dialogia. Ei silleen, etteikö se kiinnostais, mutta kaikkia lauseita mä en niinku ihan täydellä innolla jaksa lukea jostain syystä. No voi. Minna, arigato. Kiitos kaikille niin paljon. Atasi, minna toete, hontouni yokatta. Olen niin kiitollinen, että... Minulla on teidät kaikki ystävinäni. Minna no koto. Zutto hasurenai. Teillä kaikilla on erityinen paikka sydämessäni ja tulee aina olemaankin. Genki de yarun da yo. Suzume,
pärjää siellä. En halua murtaa tunnelmaa, mutta eikö tää on vähän liian dramaattista? Siis jos tää ei kuitenkaan mene niin kauas pois, niin, tai en mä tiedä. Tarkkailen aina sinua yläpuolelta. Luuletko olevasi joku jumala, hä? No ei. Seiko. Örtty Seiko. Suuttu. Kusaman no kagikara. Sore shinderu shinderu. What is going on? Maju, tule. Nähdään tuo hymysi. Okei. Ja taas mä puhun näiden päälle. Mutta mitä jos tulemme kaikki yhteiskuvaan? Kyllä se sopisi vallan mainiosti varmaankin. No niin, eli kaikki yhteiskuvaan vaan ja... Satoshi totta kai, itse sankari. Ja tämä tyttö, jonka nimeä hän muista. Hehehe. No ne. Siitähän tulee ihan bueno kuva sitten. Isoveli. Sinun ystäväsi ovat todellakin mahtavia, tiesitkös? Taro? No, he todellakin ovat. Oliks mä mukana yhteiskuvassa? No et ollu. Voi vittu sunkaan. Morishige, keitaini okutte? Lähettäkää se mun kännykkään. Tai lähetä se mun kännykkään. Etkös, Morishige? Ah, ima minna ni tensou suru. Tietysti, lähetään se teille kaikille juuri nyt. Sensei! Hei, opettaja. Kaeru mai ni hitotsu onegai ga aru no. Ennen kuin menemme takaisin, niin on jotakin, jonka haluaisin tehdä kaikkien kanssa. Okei. Koska olemme menettämässä yhden omistamme, niin... haittaako se, jos yritämme sitä? Sachiko Ever After juttua. Kuka on Sachiko ja... Mitäs tuo paperinuken kanssa? Onko se taas näitä yliluonnollisia asioita? No, tavallaan. Tämä on tällainen... Onks Charm Rebus? Jotakin sellaista, jonka löysin internetistä. Vai että internetistä vai? No, jos me teemme sen nyt, niin tulemme kaikki olemaan yhdessä ikuisesti. Tai tulemme aina olemaan ystäviä kuitenkin. Se on se juju siinä jutussa. Okei. Okay. Se on mystinen riipus. Järitäi! Mahtavaa, minä haluan totaalisesti tehdä sen. Suzumoto-san, omajinai toka uranai toka suki da mono ne. Okei, siis. Me tehdään jonkinlainen rituaali ilmeisesti tässä. Minä ei? Ja mulla on sellainen tunne, että tässä tulee tapahtumaan jotain pahaa. Tää menee pieleen, mutta no, saa nähdä. Ovatko kaikki ok asian kanssa? Ai! Kyllä! Itse! Minä en ole, mutta he kukaan kuuntele minua. Koska mä tiedän, että tässä tulee tapahtumaan jotakin pahaa, mutta kukaan ei kuuntele mua. Ja... Morishige, sinäkin. Oh. Hai. No kyllä. All right, olemme valmiita lähtemään. Kaikki kerääntykää ympyrälle tämän Sachiko-nuken ympärillä. Joka siis on paperista tehty. Ja teidän päässänne toistakaa sanat. Sachiko, rukoilemme sinua. 7, 8, 9.
Kyllä, toistakaa se 9 kertaa. Älkää huoliko, jos vähän änkyttelette sen kanssa tai jotain. Mutta älkää pysähtökö kesken toistoja. Sinun pitää sanoa se kerran kaikille ihmisille, jotka ovat läsnä. Siksi 9 kertaa, koska meitä on 9 täällä. 10, jos minut lasketaan mukaan, mutta enhän mä tuossa mukana ole. Mä oon tämmönen outsideri, ilmeisesti. Mitä tapahtuu, jos tämä feilaa, itse asiassa? Tämä koko paperinukke juttu vaikuttaa vähän oudolta mielestäni. Epäonnistuminen ei ole vaihtoehto. Antakaa kaikkenne. Okei, aloitetaan. Kaikki muistavat tämän riipuksen. Siis mä en oikeesti varma, että onko Charmed riipus vai mitä, mutta älkää antako sen haitata, please. No niin, aloittakaa. No niin, sanoivatko kaikki sen 9 kertaa? Kyllä. Kyllä. If we don't get on with it, I'm afraid. Niin, meidän pitää sanoa se uudestaan, jos tämä feilaa tai jotain. I don't know. Okei, nyt kaikki. Nojatkaa paperinukkia kohti ja tarttukaa siitä. Ja mistä tahansa voitte. Eli siis tää onnistui, mutta... Mutta tää jatkuu jollain tavalla, okei. Tää näyttää tosi epäilyttävältä, jos ajattelee kaksimielisesti. En tiedä miksi, kuitenkaan. No niin, eli pidämme siitä todella tiukasti kiinni. Kaivakaa kyntenne sinne sisälle ja... Älkää päästäkö irti. Me revimme sitä, kunnes se hajoaa 9 palaksi. Mitähän meidän järkeä tässä on? En mä usko, että se niinku 9 palas repii tossa. 9 palaksi repeytyy tollasesta. Ei nyt välttämättä. Ja Satoshi tässä, eikä? Okei, eli näköjään se onnistukin ja kaikilla on tommonen paperinpalanen. Liuuttakaa se teidän niinku student ID pitäjään tai lompakkoonne. Tai johonkin, että se ei vain häviä. Okei. Joten sillä on joku tarkoituskin sitten. Kyllä, niin kauan kun meillä on pieni palanen Sachikoa mukanamme. Niin, olemme aina yhteyksissä ystävinä. Se on tämän tarkoitus. Okei, sitä ei voi kai niinku riipukseksi just sanoa, mutta... Kun mä en tosiaan sit tiedä, mikä se charm olisi. Mutta älkää tosiaan antako sen haitata. Se on itse asiassa aika siistiä. Nojaa. Ai vähänkö siistiä? Supersiistiä. Meidän pitäisi olla ekstra varovaisia, että emme hävitä palojamme. No niin. Eli kaikilla on pala paperia. Ja sekö sitten on joku merkki siitä, että olette kaikki ystäviä? Koska miksi kukaan oikeasti tarvitsisi sellaisen jotain paperinpalasia? Ei sillään, että haluaisin loukata näitä rituaaleja, mutta ihmettelen vaan. No, vihaan sanoa sitä, mutta meidän pitäisi alkaa lähtemään kotiin ja päin. Hitto, mä säikähdin. Mitä saatanaa? Maanjäristys! Mähän sanoin, että tässä tapahtuu jotain ikävää. Mähän sanoin... Mitä helvettiä? Tämä on niinkun
aivan helvetin suuri. Vai onko sulla helvetin suuri? Mikä? Isoveli! Juka, ota kädestäni kiinni. Kaikki, pysykää rauhallisina. Ja menkää pulpettienne alle, kunnes se menee ohi. No niin, menkää nyt sinne pulpettien alle. Voi saatana. Sieltä se iso tulee. Nani? Mitä? Mitä helvettiä? Ei, tämä ei voi tapahtua. Onks tää todellista? No ei, tää on vaan peli kuulkaas. Okei, mä pilaan tunnelman välillä. Ihan mukavasti. No ei sentään. Vai? Voi hyvä jumala, minä putoan! No vielä sinne kyllä olet ilmassa ainakin. Pysyttele siellä! Satoshi! Naomi! Naomi! No. Ja kaikki tippuvat. Jonnekin. Olihan tuo melko eeppistä. Ja missäs jengi nyt on? Ouch. Ah, minun jalkani. Voin liikuttaa sitä, joten se on kai vain nyrjähtänyt. Missä? Minä en ole kotona, enhän. Jaha. Ei voi olla. On niin pimeä. En näe melkein mitään. Onko tämä koulu? Mitä? Mitä tapahtuu? Mitä helvettiä? Mikä tämä paikka on? Okei. Elikäs... Oh shit. Onko tuo Seiko? Seiko! Päästäänkö me sinne mitenkään? Tämä ei ole hyvä asia. No ei kyllä todellakaan ole. Seiko! Ei hän pysty kuulemaan. Seiko! Jos mä taas menen sinne, niin... Okei, sama asia tapahtuu vaan, mutta mä tain nyt lopettaa tämän jakson tähän, koska musta tuntuu, että tästä alkujaksosta tuli aika pitkä noitten alkurupattelujen perusteella, joten toivottavasti kuitenkin pidetä tästä jaksosta ja nähdään tulevissa videoissa. Eipä meitsin kannata muuta, se olisi morjes. Ruumisbileet ovat alkaneet.